kansalaiset. Ministerit ja komissaarit vakuuttavat meille, että Kreikan kriisi on onnellisesti ratkaistu. Oikeasti sotku on vain lakaistu maton alle. Meillä rikkaissa pohjoisissa maissa surraan tanskalaisessa eläintarhassa tapettua ja leijonille syötettyä Marius-giraffia murheensa kullakin. Kreikan kansa kokee, että heidän itsensä, heidän lapsensa, sairaansa ja vanhuksensa on tuon giraffiparan tapaan heitetty ikään kuin verenhimoisten leijonien kitaan kansainvälisten pankkiirien armoille. Hyenoina haaskala häärii niin sanottu troikka, kolmen kopla, jossa istuvat kansainvälinen valuuttarahasto, Maailmanpankki ja meidän oma rakas Euroopan komissiomme. Pian Kreikassa räjähtää. Meille on tragediassa varattu katsojan helppo osa. Lippumetosin joudumme vastentahtoisesti maksamaan itse tukipakettien muodossa. Todellinen kärsijän osa on tavallisilla kreikkalaisilla, jotka eivät saa lääkettä sairaille omaisilleen, ei koulukirjoja lapsilleen tai selviydy asuntolainastaan. Rahan pumppaaminen etelään on turhaa. Sitä en ehdota. Siksi teenkin radikaalin ehdotuksen. Kutsukaamme vaikka 5 tai 10 000 fiksua nuorta kreikkalaista Suomeen opiskelemaan. Myöntäkäämme heille stipendit. Valitkaamme heidät ja ohjatkaamme Suomen korkeatasoisiin yliopistoihin ja korkeakouluihin. Ensin on järjestettävä ankarat suomen kielen intensiivikurssit ja kunnollinen perehdytys suomalaiseen kulttuuriin. Vasta ne läpikäyneet saisivat stipendin varsinaisiin opintoihin. Tämä on järkevää rahankäyttöä. Tämä olisi myös sitä järkevää maahanmuuttoa, jota niin kovin perään kuulutetaan. Aikanaan kriisin väistyttyä moni heistä palaa kotimaahansa yrittäjiksi, tutkijoiksi, virkamiehiksi, opettajiksi. He tuntevat silloin meidän pohjoisen ajattelumme. He ymmärtävät, miksi meillä suhtaudutaan niin vakaasti ja vakavasti sääntöihin ja säästöihin. He vievät mukanaan pienen arvokkaan siivun suomalaisuutta. Heidän puolisonsa, lapsensa ja ystävänsäkin tulevat tuntemaan Suomen. Ja näin meidän pienen pohjoisen maamme vaikutus säteilee kauas Välimeren rannoille. Aivan kuten suomalaiset lähetyssaarnaajat ovat luoneet ystävyyden siteen Suomen ja Namibian välille, luokaamme nyt ikuinen ystävyyden silta Suomen ja Kreikan, ehkä muidenkin hätää kärsivien Euroopan maiden välille. Tehkäämme kiukuttelun ja motkotuksen sijasta jotakin positiivista. Eurooppa uhkaa revetä kahtia. Pohjoisen ja etelän kuilu voi tehdä tyhjäksi vuosikymmenten rauhantyön. Kuilua onkin kavennettava. Todellinen solidaarisuus voi syntyä vain, kun todella tunnemme toisemme. Mitro Repo, maltillinen suomalainen linja, nyt Brysselissä.